Mulla on pari työkaveria, jotka kutsuu mua silloin tällä nimellä Räyhä, joka liittyy käänteisesti mun luonteeseen. Mä oon aika rauhallinen, mutta se kuuluu myöskin tuohon meidän työhön olla rauhallinen ja harkitsevainen. Mä liikenneohjaajana varmistan junaliikenteen turvallisen ja sujuvan kulkemisen. Tämän vuoden alusta on nyt työskennellyt työnopastustehtävissä meidän uusien opiskelijoiden parissa. Ei mua tästä kauhean helpolla muualle saisi. Mä tykkään tästä työstä, tässä on haasteita ja työaika on mukava vaihteleva. Lasta voi hoitaa kotona arkena ja touhuta lapsen kanssa paremmin, kun on myös silloin vapaita. Joo, ensimmäisen kerran kun pääsin avaamaan ohjaamon oven, niin se oli jotenkin sellainen niin sellainen wow. Lukion jälkeen niin haaveilin sitten poliisin työstä ja lennonjohdon työstä ja sellaisesta, että pääsisi vaikuttaa yhteiskuntaan. Sitten tuli se ilmoitus, että haetaan liikenteen ohjaajia. Se oli se yksi tekijä, minkä halusi, että tämä on se paikka. Täällä pääsee vaikuttamaan ihan oikeasti. Opastusliikenneohjaajan työ, niin se on tosi monipuolista ja sitä kautta niin todella mielenkiintoista ja siinä pääsee luomaan uutta ja kehittämään itseään niin paljon kuin haluaa. Mä hain liikenteenohjaajakoulutukseen, koska mua kiinnosti tämmöinen johtamistyö, järjestelytyöt ja tässä on vain 6 kuukauden koulutus, josta pääsee sitten suoraan vakituiseen työsuhteeseen. Monesti meillä saattaa olla hyvinkin rauhallista, mutta sitten tilanteet muuttuu nopeasti ja saattaa junat jäädä myöhään tai tulla muuta, että sinne joutuu sitten järjestelemään. No, parasta tässä työssä on se, että tässä itse johtaa sitä omaa rataosansa, että siinä on vastuun itsellä, mutta sitten tarvittaessa niin saa kyllä heti apua työkaverilta, jos tarve vaatii.